Mä laitan tän johonkin, jos alas näyttelee tissejä. Joku pornosivu. Tässä on mun ystävä Taru. Kalle, kato näin. Kato näin. Help me! Au! Okei. Nyt aika poistaa aurinko. Siinä on piksutin. Nobody Sä oot nyt tunteellinen. Se kuvassa vähän aikaa. Kuva. Kuva. Kawaii! Kawaii. Mitä kawaii tarkoittaa? Sepe kawaii desu vittu. Joo. Sanois joku semmonen... Tässä on jalat niin pitkät. Kuumitetaan kaljaa. Koska se kiehuu yli? Hyi vittu. Alkaako se oikeesti kiehuu? Kokeillaan. Voiko sitä pulla räjähtää? Miltäköhän tuntuu? No ei voi. Miltäköhän tuntuu, kun paljon kiehuu? Voiko sitä oikeesti keittää? Kokeillaan. Maistuu varmaan aika paskalta. Niinpä. Mä tiedän tehdä makaronia, ja kun ne keitetään vedessä, niin keitetään kaljas. Joo, makaroni kaljas. Olisiko vähän... En mä tiedä, se haittaa. Ei, mutta se on viina, mikä haittaa. Niin, mutta se maistuu aika paskalta. Niinpä. Lähetän muuta näitä kuvia. Kallero. Joukos. Mulle kans. No nyt kiehautan. Mut sit kun oot himat suihkelis. Kiehautan. Voi luoja, Ei nyt pitteli. tänne. Voi pitteli. Voi pitteli. Lähdetään sinne rantaan, hei. Ei, otetaan Martulle, se tulee tänne ihan just. Ei mennä sinne, missä oltiin Kekken kaljalla. Ei sinne. Minne sitten? Mennähän. Smart. Sinne meni.